Kiekkomantan keskushyökkääjä Joona Monto. Sarja alkaa perjantaina. Millä fiiliksillä tulevaan kauteen? No aika odottavaisin fiiliksi, että kauan on vedetty hommia tässä joukkueen kanssa, niin odottavaisin fiiliksi aletaan pelata taas pisteistä. Miten sä oot päässyt tuohon joukkueen pelitapaan sisälle? No ihan hyvin on päässyt. Aika perusjuttuja, mutta muutama uusi juttu, mitkä on ollut vähän hakemista, mutta kyllä nekin sieltä tulee toistojen kautta vaan. Kiekkovantaan harjoituskausi ei tuloksellisesti ollut paras mahdollinen, mutta näet sä, että joukkueen peli meni kuitenkin koko ajan eteenpäin? No joo, kyllä se nyt on ollut muutaman viime viikkoon ja parempaan päin koko ajan. Että aika huonosti kyllä pelattiin niitä pelejä, mitä siinä pelattiin, noita Suomen kappia ja muutama harkkapeli, mutta on kyllä niin kuin parempaan päin ihan selkeästi reeneissä nähnyt jo, että paljon parempaa päin. Miten sä luulet, ketkä tulee olemaan Kiekkovantaan ohella kovia joukkueita alkavalla kaudella? No kyllä mä uskon, että siellä viime kauden mestari Keupaa kova, Sapko on pelannut hyvin kanssa aina ja Tuto, Jokipojat. Mutta kumminkin aika tasainen sarja ihan varmasti jälleen kerran, niin kuin viime vuonnakin oli, että sieltä voi tulla kyllä yllättäjiäkin. Millainen nippu Kiekkovantaalla tulevaan kauteen kasassa? No tosi kova nippu, että tuossa on niinku aika laaja rosteri sillä lailla, että tuossa on niinku nytkin ollut 5 kenttää hyökkääjiä, pakkeja mä en tarkkaan muistakaan, mutta siinä on, mutta niinku tosi kova kilpailu on niinku pelipaikasta. Et siellä on 5 kenttää hyökkääjiä tällä hetkellä. Et sieltä jää aina jotkut jää pois rosterista, niin kova kamppailu pelipaikasta. Ja niin kuin sanoin, niin hyvä laaja rosteri ja 3 hyvää veskari. No viime kaudella nakutit yli 40 täppää tässä sarjassa. Minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita sulla on, kun kiekko perjantaina putoaa jää? No, mä en niin hirveästi miettinyt mitään pisteitä tai mitään, että koittaa auttaa joukkuetta voittaa. Ja ehkä niin kuin nyt on miettinyt ja ollut aika haastava aina toi alkukausi itselle, että jos nyt saisi niin kuin pelin rullaa alusta lähtien, se olisi ehkä se, niin kuin, mitä nyt on miettinyt tässä, jos lähtisi homma rullaa heti alusta lähtien. Sitten joukkueen etu ekana ja sitten sieltä tulee kyllä varmasti itsellekin onnistumisia. Hallitseva mestari Keupa vastassa ensimmäisessä pelissä perjantaina Trio Areenalla. Millaista kiekkopeliä siitä voi odottaa? No varmasti viihdyttävää ja vauhdikasta kiekkoa. Keupaa, niillä on kyllä hyvä rosteri jälleen kerran. Et sinne on tullut hyviä pelaajia ja sitten ne sai viime kauden mestarijoukkueesta jäämään sinne kärkipelaajia. Niin siellä hieno kamppailu kyllä tulossa Triolla perjantaina. Kiitos. Kiitos.